Vappu on iloinen karnevaali, joka juhlistaa kevään saapumista. Se on myös opiskelijoiden ja työläisten juhla. Vappu on saanut nimensä 700-luvulla eläneeltä Walburg-nimiseltä appedissalta, joka julistettiin pyhimykseksi toukokuun ensimmäisenä päivänä. Keski-ajan Euroopassa vappua juhlittiin varsinkin maaseudulla. Ensimmäinen toukokuuta oli kesän ensimmäinen päivä. Vapun tienoilla kotieläimet päästettiin ulkolaitumille. Sytytettiin myös kokkoja, jotka suojelivat karjaa pedoilta ja pahoilta hengiltä. 1800-luvulla vapusta tuli työläisten juhla. Yhdysvalloissa toukokuun ensimmäistä kutsuttiin Moving Dayksi, koska silloin työläiset uusivat työsopimuksensa tai vaihtoivat työpaikkaa. Tuolloin työpäivät olivat pitkiä. Työväenliike alkoi vaatia 8 tunnin työpäivää. Toukokuussa 1886 Chicagossa järjestettiin mielenosoitus. Poliisi ampui 2 mielenosoitusta, mutta työläiset eivät antaneet periksi. Protesti yltyi verilöylyksi, jossa kuoli useita poliiseja ja mielenosoittajia. Tapahtuman muistoksi työväenliike juhlii vappua työläisten päivä. Suomessa vappusta tuli vapaapäivä vuonna 1944 ja virallinen liputuspäivä vuonna 1978. Vapun juhlintaan kuuluvat marssit, poliittiset puheet, munkit, sima, ilmapallot ja serpentiini. Hauskaa vappua!